Sateisena lokakuun viikkona Lahdessa potkaistiin käyntiin simulaation kehittämiseen tähtäävä Simulti-hanke. Varsinaisen kick-off-tapahtuman lisäksi viikkoa rikastutti Sentrian henkilökunnan vierailu uudelle kampukselle rakentuvalle simulaatiokeskukselle. Tämä oli tosi mielenkiintoista päästä katsomaan noita tiloja, että hyvältähän se vaikutti, että meillä on myös Sentrialla remontti tulossa lähitulevaisuudessa, niin oli kiinnostavaa päästä katsomaan. Joo, remontti on tulossa ja mittakaavaltahan tämä on huikea verrattuna meidän, mutta oikeastaan voi sanoa, että tässä vaiheessa te olette jo voiton puolella, että suunnittelussa on todella otettu huomioon asiantuntijoiden niin kuin asiantuntijuus. Mutta mistä tässä kaikessa on oikein kyse? Lähdimme selvittämään. Tässä hankkeessa tutkitaan, miten simulaatiomenetelmää voidaan hyödyntää yritysten erilaisissa kehittämistoimenpiteissä, esimerkiksi myynnin kehittämisessä, johtamisen kehittämisessä, työyhteisötilanteiden harjoittelussa. Meidän iso tavoite on se, että yritysten kehittämismenetelmät ja koulutus olisi käytännönläheisempää ja vastaisi paremmin työelämän erilaisiin haasteisiin. Simulaation mahdollisuudet on laajat. Sitä on käytetty lentäjien koulutuksessa, myös sosiaali- ja terveysalalla erilaisissa yhteyksissä. Ja meidän tapauksessa me laajennetaan sitä myös koskemaan työyhteisöjä, päätöksentekotilanteita, kokoustilanteita, vaikkapa myyntitilanteita ja asiakkaiden kanssa kohtaamisia. Yritykselle hyöty on suoraan liiketoimintaan, eli pyrkimyksenä on se, että tehdään parempia päätöksiä arjessa, parempaa toimintaa arjessa, vaikka asiakaskohtaamisissa, niin se näkyy suoraan viivan alla. Varsinainen kick-off-tilaisuus järjestettiin Fellmaniassa poikkeuksellisen upealla menestyksellä. Tapahtuman luonteen mukaisesti ohjelmallinen osuus järjestettiin simulaation keinoin. Millaisia toiveita teillä on simulaatiotoiminnan kehittämisellä näin LAMKissa? No ainakin sitä täytyy laajentaa niin, että se täytyy niin kuin se ymmärrys saada, että simulaatio voi tarkoittaa ihan mitä vaan. Että se ei tarkoita pelkästään jotain yhtä yksittäistä toimenpidettä. Et esimerkiksi kun mä itse olen esimies, niin mä voin simuloida omia esimiestilanteita. Tämän kick-off-tilaisuuden suhteen, niin minkälaisia odotuksia? No, tämä on oikeastaan, mä en ole hirveän paljon näissä projektien kick-off-tilaisuuksissa ollut, että tämä on ihan ensimmäinen kerta, ettei jännityksellä odota, mitä sieltä tulee. Okei, no jännitystä lievittämään, niin siinä on itse asiassa vähän kuohuvaa noin. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Onko tämä alkoholitonta vai? Ei tiedä, näkään tehdä työajalla. Niin, hyvä, sitä vaan. Millaiset fiilikset jäi päällimmäisenä? Siis fiilikset oli hirmu hyvä. Tämä oli todella hyvä, hyvin järjestetty kick-offi. Ei ollenkaan kuiva. Päästiin kokeilemaan simulaatioa, mitä se käytännössä on. Odotan paljon siltä, että miten tätä pystytään hyödyntämään. Meillä heräsi tuossa, kun keskusteltiin tiimipäälliköiden ja muiden osallistujien kanssa siitä, mihin tätä voisi käyttää. Niin uusia ideoita. Tässä täällä LAMKin sisällä niin löytyykö paljon mielenkiintoa tuon simulaatio-opetuksen kehitykselle? No joo, kyllä mä uskon, että löytyy aika paljon mielenkiintoa. Että tämä on aika tavallaan tekniikan puolelle uusi juttu tällainen, että me simuloidaan, että siinä on oikeasti ihmiset, jotka liikkuu ja niiden kanssa pelataan. Mutta kyllä löytyy. Minkälainen meininki, sopiiko insinööriajatusmaailmaan simulaatio-oppiminen? Siinä onkin haastetta laittaa se sinne insinöörimaailmaan. Se, miten me simulaatio käsitetään tai miten meidän siellä yhteisössä käsitetään, niin se on jossain näytöllä on simuloitu ympäristö ja siinä pelataan. Ja nyt me joudutaan heittämään itsemme aika lailla peliin, kun me joudutaan olla ihmisten kanssa tekemisissä. Et mä jonkun vaikka solun kuvaan ja simuloin sen toimintaa ja siinä on ne toimijat mukana, niin se on vähän erilaista. Mutta kyllä me ollaan innokkaita ottaa uutta vastaan ja oppimaan. Tai ihan luottavaisin mieleen. Okei, Eveliina. Sä oot tullut tunnetuksi tosi innokkaana simulaatio-opetuksen kehittäjänä. Miten sä näet tulevaisuudessa, että mihin tää etenee? Siis ei kai, eikä kukaan mennyt sanoa tolleen noin, mutta hei, ihan oikeasti kyllä. Olen edelleenkin erittäin innostunut tästä asiasta ja olen innostunut tämän pedagogiikan kehittämisen näkökulmasta. Ja tykkään tästä asiasta, että oikeasti ollaan opiskelijoiden kanssa tehty nyt paljon täällä simulaatiota ja nyt päästään sitten työelämään ja kehittämään myöskin työelämässä asioita simulaation avulla. Vauhdikkaan viikon jälkeen jäämme innolla odottamaan, mitä kaikkea hankkeella saadaan aikaiseksi.